joko meillä on ollut mahdottoman hyvä tuuri tai sitten Baruna on todella hyvä tässä hommassa. Että mun nimi on Juha-Matti Ruuskanen ja mä oon VAK Huoltopalveluiden toimitusjohtaja. Ja VAK Huoltopalvelut on raskaan kaluston perävaunu- ja päällirakennekorjauksiin ja huoltoihin erikoistunut yritys, jonka omistaa VAK Oy. No meidän yhteistyö Baronan kanssa on oikeastaan lähtenyt sitä rataa liikkeelle, että me kaivattiin jotain erilaista. Me haluttiin hakea sellaista kumppania, joka voisi olla meillä tekemässä niin kuin oppisopimuksen kautta sitä rekrytointia. Vaikka työttömyyttä on Suomessa paljon, niin silti se kohtaanto-ongelma siinä on, että me ei tahdota löytää asentajia edes niin, että kun me luvataan niitä itse kouluttaa. Et sen takia me tarvitaan näitä reittejä ja oikeastaan semmoisia reittejä, jotka tuovat myös sille työnhakijalle uusia mahdollisuuksia, esimerkiksi alavaihtajat. No se Baronan ratkaisu on sillä lailla meille hyvä, että Barona hoitaa sen kokonaisuuden, eli mainostaa niitä meidän vapaita oppisopimuspaikkoja, tekee sitä esikarsintaa, antaa meille mahdollisuuden käydä ne tietenkin itse läpi, mitä me halutaan, hoitaa sen oppilaitosyhteistyön ja vie oikeastaan sen kokonaisuutena sen paletin loppuun asti. Kokonaisuudessaan huoltopalveluissa noin 10 kaveria tällä hetkellä niin oppisopimuskoulutuksesta Baronan kautta ja mikä tässä on niin kuin positiivisinta, niin on se, että siellä on tosi hyviä kavereita, jotka on ihan oikeasti meille kullanarvoisia työntekijöitä jo nyt koulutuksen aikana ja muutamat on saanut jo koulutuksen loppuun ja viimeisen päälle asentajia. On sellainen fiilis, että meistä pidetään niin kuin huolta ja halutaan tätä meidän ongelmaa ratkaista.